Mun nimi on Lumi Viljakainen ja mä toimin yliopiston lehtorina täällä Oulun yliopistossa. Ja olen evoluutiogeneetikko ja tutkin erityisesti sosiaalisuuden vaikutusta immunipuolustuksen geenien evoluutioon hyönteisillä. Ja viime aikoina olen erityisesti kiinnostunut muurahaisten viruksista, eli tutkin minkälaisia viruksia muurahaisilta löytyy ja jatkossa myöskin kiinnostaisi selvittää, että minkälaisia vaikutuksia näillä viruksilla on muurahaisiin. Lukiossa tosiaan mietin kovasta, mihin hakisin lukion jälkeen opiskelemaan, ja siinä oli useita vaihtoehtoja, mutta sitten lukion toisella luokalla niin innostuin tosi paljon biologiasta. Mulla oli aivan mahtava biologian opettaja, tai itse asiassa kaksikin, ja sitten se aihepiiri alkoi kiinnostaa, ja erityisesti DNA ja geeniteknologia innosti, ja sitten mä hain yliopistoon lukemaan biologiaa, ja heti alusta asti tiesin, että mä haluan tutkijaksi, ja nimenomaan tutkimaan jotain, mikä liittyy geeneihin ja immunipuolustukseen. Jo opiskelujen aikana halusin päästä tutkimustyöhön kiinni, ja toisena opiskeluvuotena sitten pääsinkin tänne meidän biologian laitoksen yhteen tutkimusryhmään tekemään opiskelujen ohessa labratöitä. Ja Pekan kautta sitten pääsin tuonne Sveitsiin Losanneen harjoitteluun. Se toimi semmoisena kannustimena edelleen tähän tutkijan uralle, että pääsi kokeilemaan uusia menetelmiä. Ja sitten täältä professori Pekka Pamilolta pyysin, että voisinko tehdä väitöskirja hänen ryhmässään. Ja hänelle se sopii, pääsin hänen projektiinsa ja sitten käytin näitä menetelmiä, mitä siellä harjoittelussa olin oppinut, niin se oli hirveän tärkeää, että pääsin opiskelujen aikana mukaan tutkimusryhmän toimintaan ja sitä kautta jo tämmöiseen verkottumaan kansainvälisesti. Ja siitä on ollut hyötyä ihan näihin päivin asti, että kun on tutustunut siellä ihmisiin, niin se on sitten ollut aina helpompi kysyä apua ja verkottua siitä edelleen. Väitöksen jälkeen mä kävin postdokkina tuolla USA:ssa Marin Cornellin yliopistossa vuoden. Sain akatemialta tutkijan ulkomaanvierailuapurahan. Ja sitten palasin Suomeen ja aloin hakemaan jatkorahoitusta. Ja sainkin sitä sitten vuoden kuluttua Suomen akatemialta tutkijatohtorin rahoituksen. Ja sitä tein sitten 3 vuotta tutkimusta liittyen tähän hyönteisten sosiaaliseen immuniteettiin. Ja sen jälkeen sitten, kun tämä projekti loppui, niin olen ollut yliopistotutkijana ja yliopisto-opettajana täällä Oulun yliopistolla biologialla. Ja nyt sitten maaliskuusta lähtien yliopiston lehtorina. Ja on ollut vaikeuksia saada tutkimusrahoitusta. Ja sitten tämän yliopiston palkkaukset on ollut pätkissä, joka on hirveästi alkanut syömään motivaatiota tutkimukseen. Ja sitten taas toisaalta ihan opiskelujen alusta asti niin mä olen ollut kiinnostunut opettamaan. Vaikka se on aina hirvittänyt ja jännittänyt kauheana, mutta joku siinä on kiehtunut. Ja väitöksen jälkeen niin suoritin täällä Oulun yliopistossa yliopistopedagogiset opinnot. Ja siellä sain sitten työkaluja siihen, että minkälainen opettaja minä voisin olla. Että se ei tarkoita sitä se opettaminen, että mä opettaisin samoilla menetelmillä, mitä minua on opetettu. Siitä sain vielä enemmän boostia opettamiseen. Nyt onkin viime vuodet sitten pohtinut, että kumpaa mä enemmän kallistun, onko se tutkimus vaiko opettaminen, ja nyt kun sain tämän yliopiston lehtorin paikan, niin siihen kuuluu sitten keskeisenä tehtävänä tutkinto-ohjelma vastaavan työt. Mä vastaan nyt kaikista näistä tutkinto-ohjelmista, niiden kehittämisestä, ja olen myös meidän yksikön pedagoginen johtaja. Tosiaan mun työkuvaan kuuluu hyvin keskeisesti sekä tutkimus että opettaminen. Mikä tutkimuksessa minua motivoi, niin on se jatkuva oppiminen ja itsensä haastaminen, uusien asioiden löytäminen ja se, että maailmalta tulee koko ajan uutta tietoa, jota pitää kriittisesti tarkistella ja sen pohjalta voi sitten tehdä itse omia hypoteeseja, uusia ideoita. Tykkään tämmöisistä asioista, jotka ei ole helppoja. Sitten taas opettamisessa, niin mikä motivoi suuresti on opiskelijoiden kanssa se vuorovaikutus. Siitä saa hirvettävän paljon voimia, eli silloin kun on ollut tutkimuksen kanssa hankaluuksia. Sitten kun menee opettamaan ja saa hyvän keskustelun aikaan opiskelijoiden kanssa ja näkee, että pystyy innostamaan opiskelijoita, pystyy opettamaan niille uusia asioita, niin sitten jotenkin taas kaikki loksahtaa paikalleen. Sekä tutkimus että opetustyö niin ovat kummatkin hyvin motivoivia ja olen kyllä tosi onnellinen, että pystyn tekemään niitä kumpaakin tässä työssä.
näen itseni tämmöisen vahvasti opetukseen suuntautuneena, opetusta kehittävänä ihmisenä. Näkisin myös, että mulla on mahdollisuudet saada tutkimusrahoitusta. Toivon, että saan sitten kasvatettua tutkimusryhmää. Vahva suuntautuminen sinne opetuksen kehittämiseen on nyt näköpiirissä. Näkisin, että kaikilla on mahdollisuus lähteä opiskelemaan yliopistoon. Itse olen tämmöisestä työläisperheestä lähtöisin, ei ole mitään akateemista taustaa vanhemmilla. Eli itse jotenkin olen aina vahvasti halunnut yliopistoon opiskelemaan ja olen vaan seurannut sitä omaa motivaatiota ja se on kantanut. Kun uskoo itseensä, niin saa muutkin uskomaan itseensä, että se kyllä vie pitkälle. Se, että lähtee tutkijaksi, niin ei sulje naiselta pois sitä mahdollisuutta, että voisi perustaa perheen. Mulla itsellä on 3 lasta ja ei ole ollut mitään ongelmia sovittaa sekä perhe-elämää että tätä tutkijan uraa yhteen. Kaikki on mahdollista, kunhan vain uskoo itseensä.